Tervetuloa Memory Laneille, eli tutkimaan meikäläisen kanssa mun historiaa leffalippujen muodossa. Eli mitä näiden videoiden idea on, ne on, siis mä oon säästänyt vuodesta 95 lähtien lähes kaikki leffaliput, niin kuin, että mitä mä oon teatterissa käynyt katsomassa, ja nyt mä käyn aina vuosi kerrallaan tai joku tietty periodi aina kerrallaan läpi näitä lippuja ja vähän fiilistelen, muistelen, että mitä kaikkea tai minkälaisia fiiliksiä ne on herättänyt nämä elokuvat silloin ja mahdollisesti jos tulee jotain muita tarinoita sitten näihin niin kuin elokuvassa käynteihin liittyen, niin kerron myös niitä. Ensimmäinen leffa, minkä mä muistan, että mä oon käynyt katsoa elokuvateatterissa, on Disneyn Pieni merenneito. Se todennäköisesti ei ole ensimmäinen elokuva, minkä mä oon käynyt katsomassa, mutta so not. Mua harmittaa, että nämä liput alkaa vasta vuodesta 1995, koska siinä esimerkiksi pari vuotta aikaisemmin tuli Jurassic Park, mikä on mun lapsuuden yksi tärkeimpiä elokuvia. Mua harmittaa, että mulla ei ole sitä lippua. Ja sitten toinen, mikä mua harmittaa, on se, että mulla ei ole yksinkertaisesti kaikkia näitä lippuja tallella, johtuen siitä, että ainakin Tennispalatsissa jossain vaiheessa lippuja niin kun tulostettiin, niin ne oli semmoista ohkaista kuittipaperia, ja eihän mä nyt sellaisia halua säilyttää, niin ne lähti roskiin, ja toinen syy on sitten se, että jossain vaiheessa nämä lipukkeet, niin kun käytiin kavereiden kanssa katsomassa elokuvaa ja sitten joku muu oli vaikka hankkinut liput ja näytti ne sitten siinä ovella tälle teatterin työntekijälle, niin mä en sitten kehannut jostain syystä pyytää, että moi, saisinko mä tämän, niin kuin, tai siltä kaverilta, että saanko mä tämän lipun muistoksi, koska mun mielestä se oli jotenkin noloa, että mä nyt pyytäisin niin kuin noita lippuja itselleni. Harmittaa näin jälkeenpäin. Ei mun mielestä siinä mitään noloa ole. Joo, mennäänpäs nyt sitten pidemmittä puheitta tsekkaamaan. Tällä kertaa itse asiassa otetaan tämmönen pehmeä laskeutuminen. Elikkä mä oon ajatellut, että pelkästään vuosi 95 käydään nyt läpi. Vuonna 95 mä kävin leffassa, ainakin näiden lippujen perusteella, niin 4 kertaa ainoastaan. Ja hyvin suurella todennäköisyydellä pitää paikkaansa. Ja mitäs on käynyt katsomassa? Eli, no tästä lipusta itse asiassa ei oikein saa selvää kunnolla. Tää on ollut tämän pinkan päällimmäisenä, ja kun katsoo tätä niin kun alapuolella olevaa lippua, niin huomaa, että johtuu ihan siitä, että on esimerkiksi auringonpaisteelle ja lialle ja vastaavalle sitten altistunut. Mutta se on Batman Forever. Se on käyty katsomassa Jyväskylän Finkinossa. Tosiaan nämä suurin osa lipuista on muuten Finkkarin lippuja, koska Jyväskylässä ei yksinkertaisesti oikein ollut muita teattereita siihen aikaan. Ja näin viime vuosina niin sieltä löytyy vähän muutakin sitten, kun muutin Helsinkiin sen jälkeen. Mut joo, tosiaan 24. heinäkuuta 95 kello 17.30, rivi 8, paikka 20. Hinta, jos mä yritän tuosta pinnistellä, niin olisiko toi 40 markkaa. Eli se on ollut suhteellisen halpaa siihen niin kuin aikaan. En kyllä muista, että miten toi inflaatio vaikuttaa nyt tohon summaan, mutta näin niin kuin raalla kädellä heitettynä, niin hetkinen, mitä toi jo? About 7 euroa. Että aika silleen edukasta ollut. Batman Forever käytiin katsomassa. Silloin oli mukana Tuukka ja Aras, eli kaksi kaveria, joiden kanssa, tai ne asuu niin kuin samassa pihassa mun kanssa, ja niiden kanssa vietettiin aika paljon aikaa noin niin kuin muutenkin ja leikittiin. Ja toi Tuukan isä vei meidät katsomaan tätä kyseistä leffaa. Ja mä muistan, että kesken elokuvan niin filmi katkes. Tai ilmeisesti kyse oli siitä, että sitä niin kuin seuraavaa kelaa ei vaan ollut laitettu projektoriin ja projektoria päälle, jolloinka
tämä johti siihen, että kesken näytöksen tosiaan meni ihan mustaksi sitten koko sali. Ja niin kun, tämä oli ensimmäinen kerta, kun meikäläinen tämmöistä niin kuin koki. Ja mä en muista, mä en ollut varmaan kuullutkaan, että tämmöistä voi käydä. Tuukan isä kyllä sitten selitti, että mistä on kyse, mutta hetken aikaa jo kerkesi pelätä, että näinköhän jäi elokuva sitten näkemättä, tai se loppu. Mutta onneksi sitten leffa pyörähti takas käyntiin ja se saatettiin ihan niin kuin kunnialla loppuun. Muistaakseni tykkäsin tosi paljon leffasta ja taisi tykätä Tuukka ja Araskin, ja jätkät oli tai ja on edelleenkin mua nuorempia, ellei jostain syystä ole sitten vanhenet toisella tavalla kuin meikäläinen, mutta nuorempia, ja nehän dikkas tosi kovaa, ja siis Batman Forever oli siihen aikaan tosi iso juttu, niin kun Mäkkäristä sai niitä Batman Forever -laseja, ja harmi, että meikäläisillä ei sellaisia ollut, ei kyllä niinku, olikohan Jyväskylässä, taisi olla yksi McDonald's silloin, ja siellä ei kyllä paljon käyty, joo, harmittaa, että semmonen jäi, mutta niinku, semmoista jäi hankkimatta, mulla nimittäin on kaikkea muita leffa-aiheisia mukeja ja vastaavaa sitten niinku, tämmösiä käyttöesineitä tänä päivänä, oishan se ollut ihan kiva, että olisi voinut joskus krapulassa juoda vaikka kolaa tommosesta Batman Forever lasisesta, tai ne oli laseja eikä mukeja, vaikka niissä oli kahva. Onko se muki vai lasi? En tiedä. Mut kuitenkin, sitten seuraavaksi elokuussa kävinkin katsomassa 8.8.95 Kasper, tämä ystävällinen kummituselokuvan. Jos en väärin muista, niin luokkakaveri Iljan kanssa käytiin katsomassa, ja oh boy, tää oli paska elokuva jo silloin, niin kun siis todennäköisesti vuosi 95 on sitten ollut, tää on niin kun varmaan se viimeinen tämmönen lasten elokuva, jonka mä oon käynyt katsomassa teatterissa, ja tai varsinainen lasten elokuva, ja siis niin kun mä muistan, että mua vitutti tää leffa jo, niin kun, tää vitutti jo silloin, kun mä kävin katsomaan, mun mielestä se oli huono. En muista siitä leffasta mitään muuta, kun siinä oli yksi semmoinen, tai siinä oli kolme, Kasper ja kolme eri kummitusta, ja nämä kummitukset oli, niillä oli erinäköisiä luonteenpiirteitä. Yksi esimerkiksi oli silleen, että se söi paljon, mutta kun se oli haamu, niin kun se söi, niin kaikki se ruoka niin kun tippui sen läpi. Ja en muista leffasta muuta, mutta paska oli. No niin, sitten ollaan käyty katsomassa syyskuussa 23. päivä Waterworld, eli tämä Kevin Costnerin hieno elokuva, tämmöinen post-apokalyptinen vedenpaisumuksen vallassa olevalle pallolle, maapallolle sijoittuva elokuva. Mielestäni mainettaan parempi leffa, ja siihen kyllä saattaa ehkä myös olla syynä se, että mä oon nähnyt sen tämän verran nuorena, vähän reilu 10-vuotiaana, ja tykkäsin leffasta jo silloin, ja todennäköisesti enemmän tai vähemmän ne nostalgialla sit on niin tiukasti päässä, että mä en pysty ilman niitä sitten katsomaan. Mutta hieno leffa, ja jos sen väärässä on, niin tääkin käytiin katsomassa Iljan kanssa silloin. Hän oli siis luokkakaverini ala-asteella. Ja sitten viimeinen leffa, mikä käytiin tuona vuonna katsomassa 13. lokakuuta, oli Apollo 13, eli tämä Ron Howardin leffa, jossa on Tom Hanks pääosassa. Joo, tämä oli, mä muistan, tämä oli tavallaan vähän niin kuin treffileffa silleen, että minä ja hyvä ystäväni Joonatan rohkaistuttiin ja pyydettiin kaksi tyttöä sitten, johon me oltiin oltu koko ala-aste niin kuin ihastuneena, niin pyydettiin niitä mukaan ja katsomaan leffaa, ja oh boy, se oli kyllä niinku, se oli jännittävä hetki. Eihän niinku näistä hommista mitään tullut ikinä, mutta niin käytiin vähän leffassa, ja muistan kyllä, että tykkäsin elokuvasta oikein paljon jo siihen aikaan, ja kai nämä muutkin sitten tykkäs, en tiedä. Joo, en kyllä taida uskaltaa kertoa myöhemmin tai tulevista tiketeistä, että oliko treffileffoja vai ei.
perkele, tulee pian sanomista jostain suunnasta. Mutta tämäkin on tosiaan 40 ollut, ja niin kuin tästä itse asiassa, kun katsoo tänne tiketin taakse, niin näkee, että Finkinon logo on ollut silloin hieman erilainen kuin nykyään. Ja seuraavana vuonna, 96, se sitten muuttui, kuten noista tulevista lipuista nähdään. Mut joo, sellaiset 4 elokuvaa kävin kattoo 95. Ja näitä tämmöisiä jaksoja on tulos kyllä niin kuin jonkun verran tässä vielä. Eli kuten näkyy, niin mulla on sen verran noita tikettejä, että jos mä niin kuin samalla tahdilla käyn, niin materiaalia kyllä riittää, eikä kaikkia kerätä käymään tämän vuoden puolella, eikä välttämättä edes parinkaan vuoden puolella sisälle. Mutta hei, kertokaa mulle, että haluatteko, että käydään nopeammalla tahilla nämä, vai oliko tämä sopiva tahti? Tarkoittaa sitä, että todennäköisesti mä pyrin pitämään nämä videot about saman mittaisena kuin tämä, tarkoittaa sitä, että ei kyllä käydä vuotta 96 edes yhdessä videossa tai edes välttämättä kahdessa läpi. Juu, antakaa palautetta, mitä tykkäsitte tästä. Katsotaan, mitä jatko tuo tullessaan. Kiitoksia kaikille. Pistäkää kanava tilaukseen, ellei ole jo tilattu. Ja ensi kertaan.